Tom, jälleen ykkösenä maalilavalla. Ja täältä tulee tämän kilpailun kakkosen Sprint Sportin Ford Fiesta Rally kolmosella vuoden 2023 Tunturirallin kakkosena maaliin. Rovaniemen urheiluautoilijoiden Ville Ruokanen ja Timo Pallari. Rallitytöltä täältä pokaalit ja Tuhti SM-pistepotti matkaa kotikilpailusta. Ja tyytyväinen on Ville Ruokanen ja saa vielä rallitytöltä halaukset. Ja vielä auton eteen ja nämä viralliset kuvat muistojen albumeihin. Tämä on tämä kolme.